Tehdään muutama liike ylhäällä seisten käsipainoilla. Käsipainojen sijaan kelpaa myös hyvin esimerkiksi vedellä täytetyt pullot, puoli litraa, litra tai puolitoista, mikä sopii hyvin sinne käsiin. Mulla on 2 kilon painot. Ota lantiolevyinen haara-asento. Hyvä ryhti, olkapäät alhaalla. Pyöräyttele ensin olkapäitä taakse. Nämä liikkeet sä voit toki tehdä myös ilman painoja. Silloin nämä on enemmän verryttelevämpiä. Sä voit tätä ennen tehdä liikkeitä myös ilman painoja, mutta tämä sopii myös ihan hyvin, ihan tunnin ensimmäiseksi liikkeeksi. Eli nämä samalla myös lämmittää sitä kehoa ja sä saat sieltä vähän veren kiertämään ja liikkuvu tai saat jumeja sieltä pois. Mutta toki tämä on samalla myös kevyttä lihaskuntoa. Oikein hyvä liikesarja harteille ja ylävartalolle. Jätä olkapäät alas. Korjaa sun asentoa, jos on tarve. Eli alavatsaa kevyesti sisään, pitkä niska, selän luonnollinen notko. Polvet saa olla pikkasen koukussa, jos haluat. Nosta sieltä olkapäitä ylös, laske alas. Ei välttämättä tarvitse päästää yhtäkkiä alas. Eli rauhallinen nosto, rauhallinen lasku. Nyt jos haluat tästä vähän tehokkaampaa, niin tietenkin voit käyttää sitten painavampia painoja. Mutta kehonhuollossa yleensäkin niin toistomäärä on se, mihin luotetaan enemmänkin kuin siihen, että olisi enemmän painoa. Eli mieluummin joko kevyillä painoilla tai sitten ilman painoja kokonaan. Varsinkin jos tunnet kipua siellä, niin ota rauhallisemmin ja sitten kevyemmin nämä liikkeet. Ja aina voi tosiaan pistää painon poiskin sitten, jos tuntuu siltä, että se on liikaa joissain liikkeissä. Hyvä, jätä alas. Sitten lähdetään viemään rennosti ja rauhallisesti olkapäitä eteen taakse ja samalla selkä tulee siihen mukaan. Eli pyöristä selkää, vie olkapäät alas, kädet roikkuu, röyhistä rintakehää, katse ylös, notkista selkää. Eli tämmöinen liioteltu selän yliojennus. Olkapäät eteen, katse alas, olkapäät taakse, katse ylös. Ja nyt ei nosteta tai pyri olemaan nostamatta olkapäillä niitä käsiä ylöspäin. Eli nyt vaan viedään eteen taa ja samalla yläselkä saa liikettä. Eli eteen taa olkapäiden vienti ja katse siinä mukana. Ei lähdetä rullaamaan sinne kauhean alas vielä. Eli pelkästään yläselkä nyt tässä vaiheessa ja niska ja hartiat toki on siinä mukana, vaikka vältetään tai koitetaan välttää sitä, että ei nosteta harteilla käsiä ja painoja ylöspäin. Ja viimeisen kerran vielä vie eteen taa. Ja sit palautat keskelle. Pyöräyttele taas muutaman kerran olkapäitä taakse. Eli toistetaan myös samoja liikkeitä uudestaan, jotta saadaan se sitten tämän videon aikana niin se toistomäärä isoksi ja sitä kautta sitten saadaan keho vetreytymään. Jätä alas. Sitten kallistelet puolelta toiselle. Eli ihan tuttuja liikkeitä, mutta nyt painojen kanssa. Ja pidä niska rentona. Roikota päätä puolelta toiselle. Ja sit jätät keskelle. Taas se hyvä ryhti sieltä. Käsi kerrallaan ympäri. Hidas tahti. Käännä rintakehää sinne sivulle. Katsetta taakse. Eli pyöräytä
Ja koita olla kääntämättä lantiota hirveästi mukana. Eli rankaan kiertoa. Hengittele ihan rauhallisesti omaan tahtiin. Mikään kiire ei ole tehdä mun tahtiin, eikä ole mikään kiire lopettaa sitten, kun sanon, että nyt voitaisiin siirtyä seuraavaan liikkeeseen. Eli tee ihan rauhassa aina loppuun asti. Tehdään vielä toinen puoli. Sitten voit jättää pikkuhiljaa sinne alas ja taas vähän pyöräytellä ja heilautella. Hyvä. Taas se hyvä ryhti, olkapäät sivuilla. Tuo ensi alkuun vaikka kädet nyt sinne taakse. Periaatteessa tässä kohtaa voisi laskea myös painot kokonaan käsistä pois, mutta mä tuon hetkeksi nyt tänne tuossa selän taakse. Kallista selkää eteen, nosta ylös. Ja polvet pikkasen koukussa ja niiden polvien koukku pysyy suurin piirtein samanlaisena koko ajan. Ja joka kerta, kun nostat tänne takas ylös, niin hyvä ryhti, katso, että sulla on olkapäät sivuilla, selkä pystyssä ylhäällä, selän luonnollinen notko ja niska selkärangan jatkeena. Nyt sä voit jättää tämän kallistuksen myös vähän ylemmäs. Sä voit mennä siihen asti, mikä susta tuntuu hyvälle tai mitä sä tarvit just nyt. Eli ei ole pakko mennä sinne melkein vaakatasoon asti. Ja sit varsinkin, jos takareisissä alkaa kirraamaan, niin jätä ihmeessä siihen kohtaan, missä saat semmoisen pienen venytyksen. Nyt voit jättää kädet sinne selän taakse tai sitten tuoda siihen sivuille. Ja nyt on tärkeää se, että kun sä kallistat eteenpäin, niin olkapäille ei saa käydä näin. Eli kädet roikkuu, mutta ei olkapäistä lähtien. Sä kallistat eteen, nostat ylös. Rintakehä pysyy avoimena, olkapää pysyy sivuilla, niska selkärangan jatkeena. Vaikka katse kääntyy kallistaessa alas, niin pää ei retkahda niskan kohdalta sinne alas. Ja tää on jo ihan hyvä vaihtoehto kehonhuoltotunnilla. Kevyillä käsipainoilla roikotat vaan käsiä edessä ja teet lannesarana liikettä eli selkäkallistuksia. Mut jos kuitenkin haluat vähän enemmän tehoa selälle, niin tuo kädet ja painot, tai paino, yksi painokin riittää, tähän rintakehälle kädet siihen sopivasti kiinni, niin että saat pidettyä painot kiinni rintakehässä. Hyvä ryhti, olkapäät sivuilla, niska selkärangan jatkeena, kallista eteen, nosta ylös. Nyt on jo hiukan raskaampi tänne alaselälle se ylösnosto. Ja tämä ehkä riittäisi jo hyvin kehohuoltotunnille, mutta tosiaan sun lihaskunnosta kiinni on kokonaan kiinni se, että minkä tehoisesti teet, millä tehotasolla teet tätä liikettä. Eli voit esimerkiksi valita myös tällaisen vaihtoehdon, missä tuot kädet sinne sivuille, painot sivuille ja sit kallistat, nostat ylös. Kyynärpäät ei laske sinne vartalon tasolta sivuilta alas silloin kun kallistat ja painot ei valahda alemmas sieltä ohimoitten kohdalta ja valvot taas, että se niskakaan ei valahda sinne alas. Tämä on jo tosi tehokas sinne käsille ja ylävartalolle. Ja sitten voidaankin jättää tähän liikkeeseen tuo kädet alas, pyöräytä olkapäät taakse. Tehdään muutama rullaus painojen kanssa.
Käännä nenä ylös kohti kattoa, alas kohti lattiaa. Rulla rauhallisesti alas just siihen kohtaan, mihin haluat. Polvet voi olla pikkasen koukussa. Ja omaan tahtiin rullaa takas ylös. Hitaasti ja rauhallisesti nämä viimeiset täältä. Viimeisenä tulee olkapäät sivuille omille paikoilleen. Ja katse kääntyy eteen. Hyvä ryhti. Ja uusi kierros. Nenä ylös kohti kattoa. Alas kohti lattiaa. Rullaat hitaasti alas. Ja sitten omaan tahtiin rullaat hitaasti ylös. Jos haluat, voit pyöräyttää olkapäät taakse. Ja sit käännet taas nenän ylös kohti kattoa ja rullailet. Nyt jos pikkasenkin tuntuu painojen kanssa tää ilkeelle tää liike, niin jätä ne painot sinne alas ja jatka rullailuja ilman painoja. Hengittele ihan rauhallisesti. Ja aina jos tuntuu siltä, että haluat jäädä jonkin liikkeen kanssa pidemmäksi aikaa työstämään sitä liikettä ja haluat nautiskella siitä liikkeestä, esimerkiksi just nämä rullailut, niin pysäytä video ja tee niitä just niin monta kuin haluat tehdä ja jatkat sitten, kun haluat siirtyä eteenpäin. Sitten pikkuhiljaa voitaisiin jäädä sinne ylös ja pyöräytä taas olkapäät taakse. Hyvä. Siirry lattialla sellaiseen kohtaan, missä sulla on vähintään toisen jalan alla vähän sitä liukasta lattiaa siinä jalkapohjan alla. Nyt ei välttämättä tarvittaisi kuin yksi paino, mutta mä pidän silti kiinni mun painoista molemmissa käsissä. Toinen käsi rentona siellä vartalon vieressä alhaalla. Koukista polvia. Liuuta toista jalkaa taakse, samalla kun saman puolen käsi nousee ylös, selkä kallistuu pikkasen eteen, sit liuutat jalan taakse, takaisin sinne toisen viereen, nostat selän pystyyn ylös. Liuuta jalkaa taakse, nosta kättä eteen, kallista selkää, suorista selkä palauta. Liuuta, kolmas kerta ja palauta. Liuuta, neljäs kerta. Ja palauta, liuuta viides kerta, ja palauta, kuudes kerta, ja palauta, selkä ei tosiaan kallistu mitään hirveästi, seitsemäs kerta, palauta, tukijalan polvi koko aika koukussa, kahdeksas kerta, palauta, muista pitää rennon käden olkapää rentona, hartia, olkapää alhaalla, hartia rentona vielä 10. kerta, jos en seonnut laskuissa. Palauta, se oli viimeinen. Sitten voit pyöräytellä olkapäitä, ravistella vähän jalkoja, vaihdetaan toiselle puolelle. Eli se jalka, millä teet töitä, niin vähän liukkaamman lattian päälle. Ja koukista polvia ja sitten lähdet liuuttamaan. Jalkaa taakse, saman puolen käsi nousee eteen ylös, selkä kallistuu pikkasen, palauta, selkä suoristuu. Liuuta, palauta, kolmas kerta, palauta, neljäs, palauta, viides. Palauta, kuudes, palauta, seitsemäs, palauta, kahdeksas, palauta, kaksi kertaa enää, yhdeksäs,
palauta. Ja viimeinen, kymmenes. Ja palauta. Hyvä. Pyöräytä olkapäitä, ravistele jalkoja. Pikkasen leveämpi kuin lantionlevyinen haara-asento. Voit joko pelkästään vaan kallistella sivulta sivulle tai nostaa sieltä aina toisen käden ylös. Kurota yläviistoon. Kurota yläviistoon. Hengitys mukaan niin, että aina kun kurotat ja kallistat, hengitä sisään. Puhalla ulos, palauta. Sisään hengitys. Ulos puhallus. Sisään. Ja ulos. Sisään. Ja ulos. Sisään. Ja ulos. Sisään. Ulos. Muista se alavatsan pieni sisään imasu, sisään hengitys. Ulos puhallus vielä kumpikin puoli kerran. Sisään. Ja ulos. Ja sisään. Ja ulos. Pyöräytä olkapäät taakse. Ja ravistele. Sitten jatketaan sieltä käsi- ja keskivartaloliikkeillä, hartialiikkeillä myös. Tuo kädet eteen koukkuun irti kyljistä. Suorista toinen käsi eteen, avaa auki sivulle, käännä rintakehään mukana, palauta ja koukkuun. Toinen puoli suoraksi, kaaressa sivulle. Ja taakse, palauta ja koukkuun. Koita olla kääntämättä lantiota hirveästi mukana. Ei nyt haittaa, jos vähän kääntyy mukana, mutta kunhan se kierto ei mene sinne polviin asti. Suorista, kierrä, palauta ja koukkuun. Suorista, kierrä, palauta ja koukkuun. Vielä vaan. Suorista, kierrä, palauta, koukkuun, suorista, kierrä, palauta, vielä toinen puoli viimeisen kerran, suorista, kierrä, palauta ja koukkuun. Ja sit voit taas pyöräytellä sieltä olkapäitä. Seuraava kiva hartialiike. Koukista kyynärpäät ja kyynärpäät irti sieltä kyljistä. 90 asteen kulma. Vipunosto ja palauta. Eli kyynärpäät ylös ja samalle tasolle samalle korkeudelle. Nyrkin ja painon kanssa. Olkapäät alhaalla. Nosta sivulla, palauta alas. Nosta ja palauta. Sitten lähdetään tekemään tästä vähän enemmän. Eli se vipunosto. Käännä kädet, painot kohti kattoa, nosta ylös suorista, palauta koukkuun, käännä eteen ja käännä alas. Nosta, käännä suoraksi ylös, alemmas, käännä eteen, palauta alas. Nosta, käännä ylös, alas. Käännä keskelle ja viimeinen kierros vielä. Nosta, käännä, suorista ylös, palauta alas, käännä eteen ja alas. Ja sit voit laskea kädet alas, pyöräytä olkapäitä taakse. Otetaan vielä rullaukset. Käännä nenä ylös kohti kattoa, alas kohti lattiaa.
lattia, rullaa alas. Polvet voi olla pikkasen koukussa, rullaa omaan tahtiin sieltä ylös. Sitten kun pääset ylös, niin pyöräytä olkapäät taakse. Nenä alas, rullaa hitaasti alas, rullaa hitaasti ylös, pyöräytä olkapäät taakse. Hyvä. Kallista puolelta toiselle. Jos haluat vähän pidemmän, tehokkaamman venytyksen, tee niin, että vie molemmat painot aina sinne toiselle puolelle, mihin suuntaan et kallista. Pysyt siellä hetken aikaa ja sit vaihdat toiselle puolelle. Pysyt siellä hetken aikaa ja vaihdat toiselle puolelle. Pysyt siellä. Vähän tehokkaampi venytys tänne niska-hartia puolella. Ja toinen puoli. Pysyt siellä hetken aikaa. Ja palauta ylös. Pyöräytä olkapäät taakse. Ja tästä voit jatkaa sitten sellaisen videon pariin, missä ollaan tehdään alhaalla lihaskuntaliikkeitä. Tai jos haluat tehdä, pitää lyhkäisenä, lyhyempänä tai lyhyempikestoisena tämän kertaisen kehohuoltotreenisi, niin voit jatkaa venyttelyvideon pariin ja sitten viimeistellä sillä tämän kevyen lihaskunto-osion. Kiitos!